Moi ja tervetuloa uuden Portugalin pojat-jakson pariin. Tänään on Legenda Edition, eli me ostetaan uusi legenda meidän jengiin. Ja tässä vaiheessa, jos et dikkaa tästä sarjasta, jätä tähän videon tykkäys. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaappa se kanava tosta alta, niin et ainakaan missaa niitä videoita koskaan. Anyway, siis tosiaan legenda ollaan hommattu. Te tykkäsitte ainakin siitä ekasta jaksosta aika paljon. Ja me mennään vähän samantapaisella tiimillä. Ja tässä siis ei ole ideana niin kuin pelata full Portugali-tiimillä, vaan testata erilaisia niin kuin mielenkiintoisia portugalilaisia pelaajia. Ja te pääsette niin kuin ehdottamaan tuonne kommentteihin, mitä me niin kuin testaan seuraavaksi. Ja yksi nimi, mikä muun muassa tuli siellä kommenteista, niin kuin tosi paljon eri äijä ehdotettiin, niin oli Luis Figo. Ehkä Portugalin paras legenda. Ainakin statsien puolesta. Ja mä sit kävin ja... Kävin ostamassa Figon. Elikkä toi Figo löytyy nyt mun klubista. Se oli yllättävänkin halpa sinänsä. Eli alle 200k. Elikkä 186 tonnia maksoin. 83 pace, 81 shooting, 86 passing, 90 dribbling. Mutta älkää kun näiden statsien hämätä. Siis mä tiedän, monella tots laiturilla on niin tätä paremmat statsit. Mutta oikeesti mitä on Figolla draftissa pelannut ainakin aiemmin, tää pelaa paljon paremmin. Tää tuntuu mun vähän nopeammalta. Tän veto on oikeesti ihan fantastinen ja huikea driplaaja. Niin kuin aika usein legendat pelaa paremmin kuin mitä niiden statsit sanoo. Tää on vaan niin kuin aika yleinen mielipide. Löytyy high low, tupla 4 tähden. Figohan ei oikein Barça-fanien suosiossa oo, kun se lähti Barsasta Realiin, niin kuin varmaan moni tietää. Ja toi... Tässä nyt on se legendaprofiili, jota kiinnostaa lukea se vielä niin kuin sen tarkemmin, mutta kuitenkin. Elikkä tosissaankin, täällä oli ennen oikealla laidalla toi Monaco-osuus, elikkä Click. Tää Sidibe ja sitten toi Joao Moutinho. Ja sen mä korvaan tänään tämän päivän tiimistä. Ja myöskin Martins pääsee nyt vaihtopeikin puolelle. Moni myöskin kysyi, että tuus mä pitämään Martinsia ja Brumanika mun klubissa. Niin todennäköisesti kyllä. Nää oli kuitenkin semihalvat tots laiturit ja niinku huikeet statsit ja hyviä pelaajia molemmat. Martinshan teki debutissään mä oon pelottanut 2 peliä, niinku tää oli mulla aiemmaskin tiimissä. Siis sen jälkeen yhdessä videossa tarkoitin, niin tää on tehnyt 2 pelissä 1+2, mutta tänään Figo korvaa Martinsin, mutta ei välttämättä mikään pysyvä muutos, mä en tiedä vielä. Kuitenkin, nyt on vielä enemmän Portugalia kuin viimeksi, eli tänne mennään niinku Portugalin liigaan, ja toi pistetään tätä liigan nost, niin löydetään nopeammin. Eli ensinnäkin oikea CM on se Silva, mä en nyt sen etunimeä muista, 83 reitti, oliko se Adrien? Kyllä, Adrien Silva on tässä 83. Tän statsit on ihan jees sille, ei mikään älyttömän nopea, mutta muuten kautta linjan. Ihan nice statseja mun mielestä. Oikee toppari on sellainen kaveri kuin Semedo. Ja mun mielestä täällä on aika hyvät statsit silleen, niinku tää on 6'2", medium high ja 84 physical. Sit kun Portugali liiga totse alkaa tulla, niin siellä on myöskin paljon mielenkiintoisia pelaajia, mitä mä varmasti tuun käyttämään tässä sarjassa. Ja sitten RPNA on vielä toi Sif Semedo tämän päivän jaksoa varten. Tää on mulla Andre Debulina. 94 pace, 80 defending, 80 physical. Oon pelannut täällä vasta yhden pelin, mut sen yhden mitä pelasin, tää oli aivan huikee siinä pelissä. Joten tää on oikeesti niinku, mitä nyt on vähän pelannut, niin oikeesti tosi laadukas laitapakki. Elikkä tässä on tämän päivän niinku, tai tämän jakson tiimi. Rollehan teki viimeksossa vissiin hattutempu vai tekikö, muistanko mä väärin? Ainakin me voitettiin silloin matsi, sen mä muistan, niinku pelit suju hyvin. Ja myöskin tää Bruma vakuutti mut, et niinku... No yksi peli ja yksi maali, mutta oli myöskin niin kuin tosi nopea, liukas kaveri, tykkäsin ehdottomasti. Mun mielestä tiimi näyttää nyt erittäin tyylikkäältä, ja kertokaa tonne kommentteihin, mitä mä voisin ostaa niin kuin ensi jaksoon. Sana on vapaa, sieltähän löytyy kaiken näköistä settiä, muun muassa lisää legendoja, kenties vaikka Tots Pereira, mitä te haluatte? Kertokaa tonne kommentteihin. Ja tällä sarjallahan ei sille mitenkään niinku sellaista loppumaalitaulua tavallaan oo. Vaan tää on vaan tavallaan niinku sellaista hauskanpitoa portugalilaisilla pelaajilla ja myöskin muun maallisilla pelaajilla. Mut Portugali on tässä se pääpointti. Tällä hetkellä mä oon niinku Figon hommannu, Rollen erikoiskortteihin mulla ei oo varaa. Mut sit vaihtoehtona on esim. Just Tots Pereira. Mä otan Pepeä joskus Messiin tiimi, se mulla onkin. Rui Costa, Baia, voitais ostaa legendaveskaa jos halutaan, Pauleettaa. Mun piti eka ostaa Pauleetta. Mut sit mä huomasin, että kuinka halpa Figo on, niin mä päädyin sitten siihen. Ja vielä legenda Futre. Löytyy Tots Guerreirokin nytte. Ja näin edespäin. Niinku, Deco löytyy, Bernardo Silvasta löytyy erikoiskortteja, Nanin synttärikorttia, täällä on vaikka mitä. Niinku ei enää niinku testattavat pelaat hetkeen lopu. Joka tapauksessa, nyt kun tämän päivän tiimi kasassa, niin lähdetään gameplayn pari, eli pelataan yksi matsi ykköstivarissa. Nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustaja saapuu sitten tässä. Siellä on Full Calcio A ja jengin nimi on Park the Bus, joten mä en tiedä oliko fiksua mennä tähän peliin. Kärjessä on toi Gomez sekä Baldrian striker, se on ihan hullu. Hamsik, Marquisio, Parolo, Nainggolan.
Alessandro Chiellini, Koulibaly, Florenzi sekä Buffon. Aika nice. Aika paljon spessukortteja ja näin. OP-tiimi. Tai no en tiedä, onko se tuossa vaiheessa enää OP, kun toi maksaa aika paljon. Mut hei, on mullakin kova jengi. Joten saa nähdä, miten tänään Portugalin pojat pärjää. Siellä on kuten toi katsomo täynnä punaisiin paitoihin pukeutuneita äijiä, joten siellä on meikäläisen kannattajia. Aikamoinen läjä. Tästä Semedo lähtee kiitämään laitaa. Tää on nopea kaveri, itse asiassa supernopea, 94 pace. Siellä on sitten Silva aika kertaa pallossa, meidän uusi lisäys tiimiin. Renato Sanchez Cristiano Ronaldolle. Rolle on tän joukkueen edelleen se pääjehu. Rolle hakeekin vetoa ja heti osuu tolppaan. Huhhuh, siinä käy lähellä. Siinä käy lähellä jo neljäminsan kohdalla maali. Ja sit mennäänkin toiseen päähän. Siellä niin Parolo, sillä on kovat longshotit ja se hakeekin sitä. Siihen pääsee vielä Semedo väliin. Semedo kaadetaan boksissa. Pallo pyörii ja hyörii ja se tulee sitten varmasti Neuerille. Tästä näin Neuer ottaa oman aikansa ja heittää sinne Alaballe. Renatokin olisi ollut vapaana, mutta Alaba on niin taitava ylöspäin, että päättää nousta vähän itse, ottaa tyhjät pois. Rolle, Luis Figo tekee liikettä, en kuitenkaan lähde vielä syöttämään sinne, vaan siinä on myöskin tämä Manuel Fernandes. Nyt on Figo vapaana, meidän taituri. Ei ehkä yhtä taitava kuin Rolle, mutta kuitenkin tosi hyvä pallon kanssa. Syöttää sinne Silvalle, takaisin Figolle. Voitaisiin hakea keskitystäkin, se on Rolle meidän boksissa. Siihen tulee tosi hyvin boksiin. Harmi, että se tuli Brumalle eikä Ronaldolle, mutta ihan hyvä suoritus kuitenkin Figolta. Hyvä keskitys, mutta Bruma vaan ei ole mikään erityinen kuitenkaan puskija. Aika lyhyt kaveri kuitenkin loppupeleissä. Ja taas mennään Luis Figo pallossa. Figolla on myöskin hyvät finesset. Nyt oli kuitenkin ehkä vähän, muutenkin Rolle taisi olla paitsiossa, että toi oli kyllä erittäin surkea suoritus multa. Mä en tiedä, miksi mä lähdin syöttää. Jotenkin vaan pakonomainen tarve oli hakea. Semedo lukee nämä palot helposti. Oikeesti siis, jos Semedo olisi vielä vähän paremmassa liikassa kuin Portugalin liikassa, ei siis mitään sitä vastaan, mutta niin kuin linkkaminen on aina kaikkein helpointa, niin se olisi oikeesti niin kuin, ei nyt enää pelin ihan mikään paras RP tai mitään, koska niin hyviä TOTS-RPitä on tullut, mutta kuitenkin niin kuin ihan eliitti-RP mun mielestä. Niin kuin 94 pace ja hyvä defending ja physical myöskin. Tästä näin Bruma, pysyy pallo, sillä pysyy se pallo kuin liimattu tuossa jalassa. Se viimeksi teki sellaisia driplausliikkeitä, ettei mitään rajaa. Haetaan Brumaa, Bruma juoksee sieltä, viilettää. Mites sitten siellä Luis Figo? Figo, debyyttimaaliko? No kyllä vai, Luis Figo sijoittuu erittäin hyvin ja hyvä on myöskin viimeistely low driven shotilla. Mähän sanoin, että vaikka ton Figon in-game tai niinku noista asioita mitenkään älytöntä, niin älkää antako niitte hämätä liikaa. Figo on oikeesti tosi laadukas pelaaja. Itse tähän väliin voitaisiin vähän tsekata noita Figon in-game statsia, mä en puhunut niistä ollenkaan. Eli sen strength on 7.2, eli tää ei ole mikään heikko, ei mikään älyttömän vahvaka, mutta siis tää on kuitenkin laituri. Sprint speed 8.3, stamina 8.5, reactions 8.3, vision 8.6, composure 8.2, agility 8.3, balance 7.9, dribbling toi 9.2, finishing 7.8 vaan, mutta se tuntuu oikeasti paremmalta. 9.1 ball control, 8.8 crossing, 7.6 curve. 81 shot power, 85 long shots, 88 short pass, 83 penalty, 79 volleys, aika alkaa loppua. Etteiköhän te tossa nyt kaikki olennaiset statsit ainakin, en mä viitti toista paussia enää käyttää siihen. Mutta siis, joo, noi statsit ei oo mitään niin kuin, nyt mitenkään niin hämmästyttävää sen takia, kun niin kuin kaikilla totseilla on niin hyvät statsit, mä tiedän. Mutta niin kuin mä oon tässä muutaman kerran jo toistanut, Figo on parempi in-game kuin monet totsit siltikin. Tästä Figo pallossa syöttää sinne, niin Rolle tekee hyvää liikettä, kaunista. Tää tiimi on kyllä erittäin mukava, niin kuin täällä on hauska pelata. Figo tekee liikettä, toi Adrien Silva päättää vetää itse, mutta en kyllä saanut tohon vetoon kyllä sitten yhtään voimaa taakse. Loistavaa, Luis Figo jälleen kerran, tän sijoittuminen on kyllä jotain ihan fantastista. Kun noi high-low work rateit auttaa kans tosi paljon, että se ei liikaa puolusta, vaan nimenomaan keskittyy hyökkäämiseen, mitä mä mun laitureita haluan. Rolle pystyy vielä pitämään pallon kentällä ihan fantastisesti, tää äijä on nopea, mutta se nyt ei tuu minään yllätyksenä. Jotenkin tää tiimi vaan, mä niin tykkään täällä pelata Figo Ronaldolle. Ronaldo! Ai. Siitä olisi pitänyt tehdä maali, tän pitäisi olla jo 2-0. Tossa oli vaan toi puolustaja niin lähellä, että mä en oikein ehtinyt tähtäillä tai painaa tarpeeksi voimaa, niin sit lähti tollanen ripuliveto sen takia. Semedo pääsee tohon väliin ja Manuel Fernandes, jos tästä äijästä tulee oikeesti tots, siis Fernandesista, niin mä tuun niin ostamaan sen, tai ylipäätänsä mikä tahansa niinku uusi special-kortti, koska sen jo toi Man of the Match on niin huikee statsien puolesta. Nyt ei Bruma ihan löydä rolleja kuitenkaan. Renato Sanchez on yksi kanssa sellaisia pelaajia, mitä mä mielellään pitäisin tässä tiimissä käytännössä joka jakso, koska mun mielestä se on vaan niin hyvä. Se on niin tärkeä olla high-high work rateilla, semmonen niin kuin työmyyrä.
Ja sekin saisi kyllä saada jonkun spessukortin, mutta tuskinpa vaan, koska nyt on niinku kaudetkin päättynyt käytännössä kaikissa isoissa sarjoissa, niin toi, en usko, että tulee kyllä oikein mitään special-korttia saamaan, ellei sitten vasta syksyllä, mutta no silloin kaikki kiinnostaa vaan FIFA 18 lähinnä. Anyway, Adrien Silva, let's go! Okei, ei onnistu. Toki en mä voi vaatia sitä, että se olisi mitenkään älyttömän hyvä ylöspäin. Se kuitenkin on keskikenttä ja ehkä enemmän kuitenkin niinku puolustuspainotteinen. Nyt Semedo katkoo taas hyvin. Semedo on ollut tosi hyvä tähän mennessä ainakin. Et ehdottomasti pelutuskelpoinen. Kattokaa Fernandesia, löytää Figon boksista. Figo! Ai, toi pääsee just eteen, se tos voinut lähteä muuten tulinen finesse. Sais vaan toinen maali tulla kohta. Kuitenkin siihen päättyy eka puoliaika. Mä oon käytännössä puhunut tän koko puoliskon niin kun putkeen, mutta minkäs te, tässä on tapahtunut niin paljon. Tässä näette tilastot vielä. Onks mulla mukaan vaan 2 vetoa maalia kohti? On sit kai. No anyway, mä johdan, eikä sehän tässä kaiketin pääasia kuitenkin on. Tasainen matsi siis joo, kumpi tahansa voisi johtaa, mutta tulos tyydyttää mua ainakin niinku tällä hetkellä. Ai, siellä niin, toi Gomez, se on liukas kaveri, te tiedätte. Sääli muuten niinku asiasta kolmanteen, niin sääli, että toi Portugalin kitit ei ole lisenssoituja tänäkään vuonna. Ne olisi vaan niin paljon hienompi, jos niissä olisi se, eikö niillä Nike taida olla? Onks niillä Nike? Jos niillä on Nike, niin kuitenkin se Nikein logo tai mikä ikinä logo niillä onkaan silleen. Niinku, ne on nyt vähän köyhän näköisiä, kun tossa on vaan tommonen feikki Portugalin lippu ja tälleen. Ei oikein natsaa. Siis kun mä tykkään tästä väriyhdistelmästä, mun mielestä Portugalin paidat on aina ollut hienoja, varsinkin ne niinku aidot paidat, mutta nämä FIFAn paidat ei ole niin hienoja välttämättä. En tiedä, pitäisikö nostaa tätä sarjaa varten niinku tilata tollanen niinku Portugalin maajoukkue paita myöskin. Ehkä. Bruma, let's go. Pacea löytyy, 98 meinaa. Rolle, nyt sieltä niin löytää Ronaldo tilaa, ei peliä ilman Ronaldo maalia, ja sit viedäänkin pallo pilkulle. Ja eiköhän se Ronaldo, joka saa tästä tällä tämän nimittäin tienaspilkun, ja on kuitenkin tämän joukkueen johtohahmo ihan selkeästi. Kyllä, sieltä äijä taklaa, en nyt, olisiko halua Koulibaly, Neuer haluaa vetää pilkun, mut ei. Kyllä se on Ronaldo, joka saa sen pilkku vastuun. Musta tuntuu, että mä mokaan tänään, mä en tiedä miksi, mutta onko mä oikeassa? En, onneksi tällä kertaa. Elikkä Ronaldo viimeistelee varmasti vasempaan alakulmaan, toi jää keskelle, ja pallo on maalissa toistamiseen, ja tilanne on 2-0. No niin, jäbät taas, siihen pääsee. Nyt pois, let's go, otetaan pallo pois. Painetta, Semedo nappaa pallon. Manuel Fernandes pistää pujuista. Bruma, Ronaldo, Figo tekee liikettä. Mä en usko, että Figon pace riittää kuitenkaan ihan tohon, että mä heitän siinä niinku sellaista pystypalloa. Et sen pitää niinku vaan sijoittua hyvin ja sit se on pelattavissa. Ja jälleen kerran Figo on pelattavissa. Luis Figo, näin ikään. Tää sijoittuminen, mitä niinku Figo tarjoaa. Tästä mä oon tykännyt niin paljon sen draftissa. Ja se on ihan samanlainen myöskin seasonsissa. Ei kaikkein nopein laituri, mut triplaa siitä yhden ohja viimeistelee varmasti. Musta tuntuu, että tää oli oikea valinta mulle niinku hankkia Luis Figo tähän tiimiin. Meillä on nytkin 2 maalia tehnyt. Tosi tommonen tyyni pelaaja, ei mikään kaikkein niinku näyttävin pelaaja kentällä välttämättä, mutta tarjoaa tähän tiimiin niinku tehokkuutta. Ai, Gomez. Okei, sieltä tulee kavennus, se oli nähtävissä ja toi ansaitsee kyllä yhden maalin, en mä sitä kiistä. Toi on saanut aiemminkin paikkoja. Nyt ei edes Manuel Neuer voi pysäyttää, eikä se ole missään nimessä sen piikkiin. Toi Gomez vaan te tiedätte, että se on nopea, se on erittäin liukas kaveri. Se liukas oikeasti kuvaa sitä niinku niin hyvin. Sitä on vaan niinku tosi vaikea puolustaa, oikeesti. Ja toi, sekin saa varmaan totsin toivottavasti ainakin, ja voi olla kyllä tosi mielenkiintoinen kortti, jos sen totsin saa. Mä oon sen tuolla parhaalla informilla pelannut jonkin verran, ehkä noin 10 peliä niinku, mulla oli aikoinaan se yhdessä Foot Champions -tiimissä, niin kyllä mä siitä tykkäsin. Erittäin heikko kaveri, jos siihen kontaktiin saa, se menettää pallon aina, mutta se just kun siihen kontaktiin saaminen on erittäin vaikeaa, kun se on niin nopea. Renato Sanchez leikkaa kohti keskustaa, siellä on Bruma. Brumalta puuttuu vielä tänään maali. Ei ollut tänään niin hyvä kuin viime kerralla, että vähän silleen näkymättömämpi, mutta ei se haittaa. Figo on ottanut nyt sitä johtajan roolia Ronaldon kanssa. Bruma jälleen kerran pallossa, ohittaa sieltä nyt yhden äijän. Leikataanko kohti keskustaa, pelataan siihen Fernandesille. Figo on jälleen kerran pelattavissa, tämä Figo vaan löytää aina sitä tilaa. Figo, nytkö hattua? Figo driplaa loistavasti! Ei! Siellä koitti omatkin äijät mennä tielle, mutta eks Figo ihan suoraan vetänyt ton vissiin ohi? Eihän se osunut tohon mun äijään vai osuko? Mun mielestä toi meni niinku ihan suoraan vaan vähän ohi. Fantastista driplausta. Sääli, että hattutemppu ei tuu, ja nyt taas toiseen päähän. Ja nyt näyttää pahalta. Gomez meinaan kaventaa jo 3-2. Voi.
toi viimeisti oman paikkansa, meikäläinen ei. Se olisi voinut olla 4-1, mutta nyt se onkin 3-2. Elikkä vielä kunnon draamaa tähänkin pelin loppuun saadaan. Ei siinä mitään. Hyvin toi pelasi oman hyökkäyksensä. Ja viimeisteli tällä kertaa myöskin varmasti. Ja vielä Brumallakin on aikaa saada maali. Nyt kuitenkin Ronaldo ampuu. Hyvä save Buffonilta. Ja mennään kulmalla. Siinä tulee hakemaan Manuel Fernandes, joka näyttää olevan aika puhki. Ja se puhki oleminen näkyy siinä, että surkea syöttö, mutta toi purkaa suoraan yli ja jatketaan meidän heitolla. Ei tullut nyt oikealle äijälle, mutta pallohallinta pysyy kuitenkin. Siellä on David Alaba, hakee sitä keskitystä, mutta siinä kestää ja vähän ei mennyt läheskään niin kuin piti. 90 minsaa kellos, nyt ei enää voi tähän päästää. Adrien Silva kaappaa vielä pallon. Vielä yksi hyökkäys. Figo, nytkö se hattu? Ai, menee vähän päin, low driven shotti. Bruma, juoni vielä, keskitystä, menee ihan väärälle äijälle. Silva, pelaa sinne, Silva. Jatkuu vielä peli. Siitä läpi Ronaldo. Rolle, löytää tilaa. Ronaldo! Ei! Miksi nää nyt menee näin päin nää vedot? Siitä olisi pitänyt tehdä maali, mut hei, siihen päättyy peli. Voitetaan peli 3-2 kyllä. Mulla oli vaan tossa lopussa niin hyviä maalintekopaikkoja. Se olisi pitänyt olla 4-2. Mut hei, me voitetaan taas tänään, ei auta valittaa. Luis Figo menus hankitta Man of the Match 9.4 ratingillään. Täysin ansaitusti, pelasi tosi hyvän matsin. Hattu oli lähellä, mutta ei kuitenkaan ihan tällä kertaa. Ja toi Figo siis teki 2, Ronaldo 1 pilkulta. Ja syöttäjinä Bruma kertaa 2. No okei, annetaan Brumalle se anteeksi, että se kuitenkin syötti pari maalia. Joten ihan ok peli myöskin tältä laiturilta. Ja sit yhden syötti myöskin toi Manuel Fernandes. Tosin toi, mä tein yhden pilkulta, joten miten sitä on voinut syöttää kukaan? Nyt herää sellainen kysymys. Ja Rolle tiedän sitä sen pilkunkin. Onko se sitten silleen, että se joka syötti Rollelle, ja sit niinku siitä Rolle tiedän se pilkun, niin se joka syötti Rollelle, siinä tietäis mistä tuli se pilkku, saiko se sit maalisyöte vai Arbox IEito vaan jollekin, en mä tiedä, mulla ei oo tohon vastausta. Tässä on kuitenkin tilastot, hallitsin aavistuksen, et ennen kaikkea pallohallinta oli selkeästi myöskin vähän enemmän vetoja, että ansaittu voitto. Erittäin mielenkiintoista oli taas kerran pelata tällä tiimillä, niin kuin tykkään erittäin paljon. Hyvä tiimi, yhtä kaikki. Ja hei, niin, kertokaa tonne kommentteihin, mitä te haluatte niin kuin ensi jakson uutena pelaajana. Ja jos sä pidit tästä videosta, niin hittoa ihmees tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuon videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Mutta esim. Videoon, se on moro!